Hyvää päivää katsojat. Tänään teemme tähän pienen putelin seoksen. Viinapaukun. Siihen tulee verkkiä, ruokasoodaa, kaakaota, sokeria ja maitoa ja tietysti sitruunamehua. Sitten omenamehua ja hieman mustikoita. Näin aloitamme. Ensin lisäämme verkiä. Noin. Pistä keikkaa. Pistämme korkin kiinni ja pistämme sen takaisin kaappiin. Sitten muistakaa lisätä tietysti ruokasoodaa. Noin puoli ruokalusikallista. Noin. Sitten lisäämme tietysti kaakaojauhetta, niin kuin eilenkin oli paljon hyvää kaakaojauhetta. 2 lusikallista. Sitten hieman sokeria. Sitten pitää lisätä tietysti vähän sitruunamehua täältä näin. Sitten lisäämme maitoa, laktoositonta tietysti, mielek. Hupsista. Sitten siellä on noin vähpäjäpuoli pulloja. Sitten tärkein ainesseos on omenamehu. Omenamehua näin kaadamme noin, että seos menee puoleen väliin. Ja sitten tietysti pistämme näitä meidän herkullisia mustikoita vai puolukoita, en kyllä muista, mutta jompaa kumpaa. Sami Ylikivistö on kerännyt ne itse metsästä. Noin 3 kappaletta. Otan mä täältä näin korkin. Sekoitamme. Näin. Sitten katsojat voitte katsoa minkälaista siitä tulee. Siitä tulee hyvin herkullista. Sitten maistamme. Oikein hyvää. Ja näin saatte hyvän sitruunamehu paukun. Lopetamme näihin tunnelmiin tällä kertaa. Kiitos.